Täällä on enemmänkin porukkaa. Kiva yllätys. Hienoa. Tää on hieno yllätys. Kiitos. Täällä on paljon ihmisiä. No niin, moi. Tää oli mukava yllätys. Mä luulen, että mä oon ihan yksin täällä. Moi moi. Moi moi. Mitä sulla on? Hyvä, kiitos. Moi. Miten sä ottaa sitä? Mä päästään ihan kaikki täällä. Moi. Moi kaikki. Moro. Niin, mitä ei mitään. Sulla hyvä. Kiitos. Moi. Kiitos. Moi. Moi. Täällä on paljon tuttujakin. Moi. Kiitos. Moi. Mitä? Me päästään ihan kaikki. Moi. Hyvä. Taas täällä. Tää on yhtä juhlaa. Joka päivä juhlitaan jotakin. Korista. Hyvä paneeli. Eikö täällä ole enää ketään? Paadimestari. Täällä vedetään jotain tärkeitä ihmisiä. Nyt pitäisi eikä päästä vähän juomaan jotain. Niin mä menen nyt. Kyllä. Missä päin meille mennään? Kimmo näytetään. Tää on yhtä juhlaa. Eilen juhlittiin ja tänään melkein joka päivä. Meillä oli äsken viimeinen liittohallitus. Mites se meni? Matti rupesi puhetta pitää ja moraamaan sitten rupesi meikälle. Nurminen? Joo. Ihan oikein älyttömästi. Aika hauska. Joo. Seellinen hetki. Se on hieno. Liisa Selänne. Teemun isä Ilmari Selänne ja hänen vaimonsa Kirsi Selänne. Teemun veljet Panu ja Paavo Selänne. Teemun ystävä ja lääkäri, ortopedi Ismo Syvähuokko sekä manageri Ari Lehto. Huoltaja legenda Erkki-Nekka Haapanen sekä valmentajat Leo Äikäs ja Hannu Aravirta. Teemun pelikaverit ja kiekkolegendat Teppo Numminen, Jere Lehtinen, Ville Peltonen, Kimmo Timonen ja Janne Niinimaa. Jääkiekkoliiton puheenjohtaja ja kansainvälisen jääkiekkoliiton varapuheenjohtaja Kalervo Kummola. Teemu puki ensimmäisen kerran leijonapaidan päälleen lähes päivälleen 30 vuotta sitten alle 16-vuotiaiden maajoukkueessa. Komea ura päättyi Sotsin olympiakisoihin viime vuonna.
No kyllähän maajoukkue on ollut mulle ihan pienestä pojasta asti semmoinen jonkinlainen unelma, että pienenä poikana katteli pelejä, tietysti maaotteluja ja ulkona kun pihapelejä pelattiin, niin kyllä siinä aina semmoinen fiilis oli, että halusi tehdä se ratkaisu maalin Suomelle. Ilman muuta maajoukkueen on ollut semmoinen henkireikä mulle ja on semmoinen, että vaikeinakin hetkenä NHL:ssä niin on taas jaksanut tehdä kovasti duunia just se takaraivossa, että mä oon ollut parhaimmillaan myös olympialaisissa ja edustamassa Suomea silloin, kun se tarve on. Että se on ollut kova juttu mulle. Tämä 99 Norja-kisoissa oli niin kuin ensimmäinen kerta voittaa jotain suurta maajoukkueessa. Ja tosiaan sitten Tsekki pääsi tekemään sen voittomaalin jatkoajalla. Ja se jäi kyllä kaivelemaan. Mä muistan, mikä fiilis sen matsin jälkeen oli siinä jäälläkin vielä. Että. – 2003 kotikisat ja kauhea fiilis ja kisahuuma. Ja sitten puoliväliä Ruotsia vastaan. Tosiaan ekat 30 minuuttia johdetaan 5-1 ja itse on tehnyt 3 maalia. Ja se halli oikeasti, se niinku oikeasti liikkui, se niinku oikeasti rokkasi. Se oli jotain, mitä mä en ole ikinä ollut nähnyt vielä ja kokenut. Että Ei voi olla totta. Kun se kolmas erä alkoi ja Foppa pääsi tekemään 5-5. Se kontrasti ilon ja huuman ja sen surun ja pettymyksen välillä se oli niin kauhea. Se oli ilman muuta mun maajoukkueuran niin suuri pettymys. Mä oon aina uskonut semmoiseen henkilökemiaan ja tietysti Koivu Saku ja Letsi Eren kanssa se kemia toimi aivan uskomattomasti ja meillä oli kyllä semmoinen kemia, mitä muistelee lämmöllä. Ja jotenkin Torinossa se vielä kuvastui vielä parhaiten. Me oltiin kaikki terveitä ja joka kentästä löytyi se oikea kemia, mikä on hyvin harvinaista herkkua. Ja se teki niinku siitä Torinon jengistä niinku todella ainutlaatuisen. Semmoinen talkoo-me-henki, Leijona perhe, niin se on kyllä erittäin vahva perhe ja kaikki yrittää kannustaa toisiaan ja me ollaan kuitenkin pieni kansa ja mä aina sanon, että kun se saadaan yhteen hiileen puhallettua, niin hyviä asioita tapahtuu. Ja mä uskon, että jokainen, joka tuossa maajoukkuepolulla on ollut, niin on ylpeänä kantanut maajoukkueen paitaa ja arvostaa sitä, että on saanut pelaa Suomen maajoukkueen. Ne kokemukset ja muistot, mitä mä oon saanut maajoukkueen kautta, niin niitä ei voi oikein, vaikka yrittää niin sanoin kuvailla sitä, niin sitä ei voi. Ei ole semmoisia sanoja, että on iso leijona sydän ollut ja on siitä todella kiitollinen. Maalin eteen, Selänne kaivaa kiekko sieltä Mäkisen itselleen ja Tommi Salo ja sieltä koko lähdön kolme! Suomi vetää loppuotteluun! Koivu Selänne ja Selänne tekee! Sakulle paikka, Saku loistava syötä ja nostaa häkkeen! Teemu nostaa häkkeen! Maalin kulmalle ja nyt siitä sisään! Maalivittajalle maalin eteen! Siellä on! Sitten voidaan antaa mennä. Selänne! Ai, mikä laukaus! Pyörii vahtavasti.
se kausi NHL:ssä oli tosi vaikea, että mun valmentaja ei enää uskonut muuhun ja katkeria hetkiä matsin jälkeen, kun pelasin 10 tai 11 minuuttia. Vielä sen matsin jälkeen mä rupesin vetää punttia, vetää pyörää ihan vaan niin kuin takaraivossa se, että Sotsissa mä näytän vielä kerran. Granlund, Selänne on jäällä, Selänteelle kiekko, nyt täällä Teemu nostaa siitä sisään! Teemu, kaikkia aikaa näkee suomalaisessa kiekossa, tekee sen jälleen kerran! Hän räjähtää tämän nuoren äänellisesti ilmaan! Hakee syöttö Selänteelle, mikä yhteys! Kolmannen asteen yhteys on löytynyt! Granlund ja Teemu, Selänne tekee sen jälleen kerran! Vau, mikä joukko. Mä oon niin ylpeä olla, sain olla mukana tässä kerran ja mä oon kiitollinen siitä, että Verkka ja pojat uskon muuhun vielä kerran. Ja 26 vuotta Leijona sydän, se on huikea tarina ollut. Annetaan puheenvuoro Suomen Jääkiekkoliiton puheenjohtajalle. Hyvät naiset ja herrat, Kalervo Kummola. Hyvä suomalainen jääkiekkoperhe. Hyvä Teemu, Sirpa, Veera, pojat siellä lännessä, Teemun vanhemmat Liisa ja Ilmari, hyvät Teemun pelikaverit, veljet. Teemu, sinun useimmat saavutuksesi tiedetään hyvin laajasti. Meidän kaikkien tiedossa on se, mitä sä oot jääkiekossa tehnyt, mutta yhtä niistä ei ole vielä mainittu ennen tätä iltaa. Se on 30 vuotta Leijona-paidassa. Se on Suomen ennätys, joka on lähes mahdoton rikkoa.
Kun aloitit urasi Leijonissa, Suomi ei ollut tehnyt vielä läpimurtoaan maailman huipulle. Kun pelasit ensimmäisen aamaottelusi marraskuussa 1988, Leijonat oli saavuttanut yhden arvokisan mitalinsa Calgaryn olympiahopean, mutta emme pystyneet vielä haastamaan maailman parhaita maajoukkuetta. Kaikessa sen jälkeen sinulla, Teemu, on ollut suuri rooli. Jääkiekon suosion räjähdysmäisen nousun 90-luvulta on ollut monta tekijää, tärkeimpänä ehkä kuitenkin vuoden 1995 maailmanmestaruus ja ennen näkemätön Teemu-ilmiö, joka sai alkunsa Jokereiden nuorten Suomen mestaruudesta ja huipentui sinun lyömättömään tulokaskauteen NHL:ssä. Tätä ilmiötä kantoi eteenpäin urheilullisten saavutustesi lisäksi uskomattoman positiivinen olemuksesi ja luonteesi sekä rakkautesi lapsiin jo silloin, ennen kuin oli omia lapsia, joita sitten siunaantui 4. Olen monta kertaa miettinyt sitä, miten valtavan paljon positiivista energiaa on ladattu yhteen ja samaan persoonaan. Viime tammikuussa, kun sain olla paikalla Anaheimissa paitasi jäädytyksessä, oli hieno kuulla paikallisten tarinoita siitä, miten jaksoit pelien jälkeen jakaa nimmareita jokaiselle halukkaalle, ja usein siinä vierehti helposti parikin tuntia. Todellinen jääkiekon läpimurto maailman huipulle urheilussa ja Suomen läpimurto jääkiekon huipulle tapahtui Naganon olympiakisoissa, kun kaikki maailman parhaat kiekkoilijat kohtasivat ensimmäistä kertaa toisensa. Niistä kisoista tuli Suomelle pronssi, tuossa näimme pari hienoa väläytystä niistä kisoista. Sen jälkeen kaikki maailman parhaat pelaajat ovat kohdanneet olympiakisoissa 4 kertaa ja Suomi on voittanut 4 kertana 5 sinun johdollasi olympiamitalin. Se on uskomaton saavutus, johon yksikään toinen maa ei ole pystynyt. Yhdessä Raimo Helmisen kanssa olet myös ainoa jääkiekkoilija maailmassa, joka on osallistunut olympialaisiin 6 kertaa. Olet myös olympiakisojen kaikkien aikojen paras pistemies, saavutus vailla vertaa. Me kaikki muistamme, Teemu, sinut pelaajana, joka rikkoi NHL:ssä henkilökohtaisia ennätyksiä ja jonka uran täyttymys Stanley Cupin voitto tuli 15 vuoden yrittämisen jälkeen vuonna 2007. Vaikka Torinon olympiahopea 2006 on monien mielestä Leijonien kaikkien aikojen paras saavutus ja oli ehkä paras joukkuekin, monet meistä muistaa ehkä sittenkin parhaiten viime vuoden Sotsin olympiakisat. Silloin päätit vielä kerran näyttää maailmalle ja Anaheimin valmentajalle, mikä olet miehiä siinä.
43-vuotiaana sinut valittiin turnauksen arvokkaimmaksi pelaajaksi ja Suomi voitti jälleen johdollasi mitallin. Hyvät jääkiekon ystävät, olemme saaneet elää näiden MM-kisojen aikana ikimuistoisia hetkiä. 4 päivää sitten Saku Koivun, Jere Lehtisen ja Ville Peltosen paidat nostettiin kattoon. Ja nyt heidän pitkäaikaisen joukkuetoverin Teemun numero 8 jäädytetään. Teemu, olet ollut loistava esikuva nuorille, niin kuin Saku, Jere ja Villekin ja muut pelikaverisi täällä. Jääkiekkosäätiö ja liitto ovat kutsuneet tähän otteluun 1500 taitovalmentajien valitsemaa junioripelaajaa ympäri Suomea, joiden monien esikuva varmasti olet. Pojat siellä katsomossa. Teemu, sinä olet ollut ja olet edelleen hienoin mahdollinen jääkiekon suurlähettiläs niin Suomessa kuin kaikkialla muuallakin. Olet uskomattoman hieno ihminen ja sinä, Sirpa, olet upea vaimo ja äiti Teemun rinnalla. Teemu, sinun räjähtävä lähtönopeutisi luistimilla sekä vetosi P-pisteen 2 suoraan syötöstä maaliin ovat piirtyneet niin minun kuin satojen tuhansien suomalaisten muistoihin ikuisiksi ajoiksi. Kiitos siitä vielä kerran, Teemu. Kiitos Kalervo Kummola. Ja sitten Teemu, ole hyvä. Kiitos. Älkää nyt ihan kaikkea uskoa, mitä Kale sanoi, mutta tosiaan kun tuolla pukuhuoneessa katsoin tätä videoa, niin tuli kylmät väreet ja tuli semmoinen mieleen, että pitäisikö vielä perhana pelaa 1 vuosi, mutta ei, kyllä me jätetään ne nuoremmille ihmisille, mutta tosiaan ensinnäkin Jääkiekkoliitto ja maajoukkue, kiitos tästä todella kunniakkaasta arvostuksesta mua kohtaan. Tämä on suuri ilta ja aivan huikea jakaa se teidän kaikkien kanssa. Mä oon todella otettu. Nyt kun on ollut aikaa katsoa vähän mun uraa taaksepäin ja miettiä, mitä kaikkea siellä on tapahtunut, niin kyllä on ollut vaikea uskoa, että kuinka onnekas ja kiitollinen mä oon ollut niistä hetkistä, mitä mä oon jääkiekon kautta saanut kokea. Silloin kun mä olin Kivelahessa ulkojäällä pelaamassa, jos joku olisi tullut kertomaan, minkälainen ura mulle tulee eteen, niin olisi ollut vaikea uskoa. Mun suurin haave pikkupoikana oli, että mä pääsisin pelaamaan SM-liigassa ja varsinkin Jokereissa. Mun ehkä suurin unelma oli, että jonain päivänä voisin vetää tämän maajoukkueen paidan päälle. Ja fantasia oli sitten, mikä ei oikeastaan tuntunut edes realistiselta, oli päästä pelaamaan NHL. No nämä kaikki oikeastaan tapahtuivat aika nopeasti ja sen jälkeen niin varsinkin maajoukkueen aika, 30 vuotta, se on pitkä aika ja täytyy sanoa, että paljon on 30 vuoden aikana asioita muuttunut, paitsi että Kale on edelleen pomo täällä. Mutta
Mutta se fiilis, kun mä silloin reilu 15-vuotiaana vedin ekan kerran maajoukkuepaidan päälle, niin se fiilis ei ole koskaan lähtenyt. Et vielä tuossa Sotsissakin 2014, niin kun veti tämän paidan päälle, tämän paidan nimenomaan, niin kyllä samanlaiset kylmät väreet ja semmoinen ylpeys tuli, että saa taas pelaa Suomelle. Siitä mä oon tosi kiitollinen. Ja tietysti tässä on ollut paljon onnea, mutta ennen kaikkea aivan uskomattoman hienoja ihmisiä. Olen saanut tehdä tätä työtä ja nimenomaan ollut onnellinen mies siinä suhteessa, että mä oon saanut tehdä juuri sitä asiaa, mitä mä eniten rakastin. Ja tietysti täällä on ehkä se tärkein porukka paikan päällä tänään, minkä takia tämä kaikki on ollut mahdollista. Paljon ihmisiä kiittäminen ja haluankin kiittää tänään monia. Monia tietysti kiittämättä, aikaa ei ole tarpeeksi, mutta tietysti kaikki on lähtenyt siitä, että mun omat vanhemmat on antanut mulle tämän mahdollisuuden ja uskonut muuhun ja uskonut siihen, että antanut mulle kaikki ne tarvittavat jutut mennä kohti mun unelmia. En koskaan osaa kiittää tarpeeksi mun vanhempia siitä kaikesta uhrauksista ja mitä te olette mun eteen tehneet. Kiitos. Mä haluan kiittää myös mun veliä, Panua ja Paavoa. Te olette olleet myös, ei vaan tärkeitä veliä, mutta hienoja tavallaan vähän roolimallejakin. Ja te olette aina kannustanut ja olette erittäin rakkaita. Kiitos teillekin. Sitten mä haluan kiittää kaikkia mun pelikavereita. Siis mä oon ollut aivan niin kiitollinen siitä, että mä oon aina päässyt pelaamaan parhaiden kavereiden kanssa. Te olette tehnyt mun työn niin helpoksi. Ja yhdessä ollaan koettu hienoja hetkiä. Ja ei vaan se, että te olette huippupelaajia, mutta teidän omalla esimerkillä te olette varmasti tehnyt musta myös paremman ihmisen. Jos katsoo esimerkiksi noita kavereita tuolla, Saku, Ere, Ville, Raipe ja Jari, ne on ollut, mä oon saanut kunnian pelata kaikkien noiden kavereiden kanssa ja on siitä todella onnekas ja kiitollinen. Sama kuin täällä Teppo ja Janne ja Kime, te olette aivan uskomattomia kavereita ja haluan kiittää teitä kaikkia kaikesta tuesta ja avusta. Mä oon myös saanut osakseni jo aina huippuvalmennusta maajoukkueessa. Semmoisia kavereita kuin Pentti Matikainen, Kurre Lindström, Hannu Aravirta, Raimo Summanen, Erkka Westerlund, Doug Shedden, Jukka Jalonen, Leksa Äikäs ja Ara on täällä. Mulla on aivan mieletön arvostus teitä kohtaan. Ja varsinkin Leksa, sä oot ollut yksittäisistä valmentajista varmasti se mulle kaikkein tärkein, joten kiitos kaikesta. Ja sen verran voi sanoa vielä erikoiskiitokset Erkalle, että silloin kun vähän vaikea Anaheimin kausi, niin Erkka uskoi vielä vanhaan mieheen kerran. Ja Sotsissa näytettiin, että mihin vielä pystytään. Mä haluan kiittää huoltajia. Te olette olleet aivan uskomattomia ihmisiä. Te olette vähän niin kuin meidän jääkiekkojoukkueen perheen äitejä. Te pidätte huolen, että kaikilla on hyvä olla. Siellä on huikeita persoonia, Hannu Soro, Tomi Mäkipää ja tietysti mun hyvä ystäväni Neka Haapanen. On kunnia, että saattaa täällä tänään jakamassa tätä hienoa hetkeä. Kiitos teille myös. Ja tässä matkan varrella, tietysti pitkään kun on pelannut, niin paljon on tullut loukkaantumisia. Meillä on ollut huikeat lääkärit maajoukkueessa. Monta kertaa on mutkin parsittu kasaan ja on mahdollistettu, että mä oon pystynyt pelaamaan pitkään. Ja
ei vaan mun yksi parhaimmista ystävistä, mutta parhaimmista lääkäreistä, Immu Syvähuoko on täällä tänään. Hänen kädenjälkensä, hän antoi mulle sen ehkä viimeisen mahdollisuuden onnelliseen loppuun. 2004 viimeinen polvioperaatio. Immu sanoi, että ei tämä hyvältä näytä, että hän 2 vuotta antaa tälle polvelle, mutta 10 pelattiin ja vieläkin ihan täydessä tikissä on. Kiitos. Mä haluan kiittää Ari Lehtoa, mun manageri, joka on ollut yli 20 vuotta. Otti Jalliksen paikan. Jallis teki hienoa työtä ja nyt on Ari tehnyt sitä yli 20 vuotta. Mä tiedän, että mä en ole ihan aina kaikkein helpoimmasta päästä hoitaa mun asioita, mutta hyvin ollaan pärjätty. Kiitos niistä kaikista. Sitten mä haluan kiittää tietysti mun omaa perhettä. Mun Sirpa ja Veera on täällä paikan päällä tänään. Ikävä kyllä pojat ei päässyt paikan päälle, mutta te olette ollut mulle kaikessa. Meillä on yhdessä koettu hienoja hetkiä ja unohtamattomia elämyksiä ja haluan kiittää kaikesta siitä, mitä te olette mun eteen tehnyt. Te olette tehnyt musta varmasti maailman onnellisemman ihmisen ja te olette just sitä, mitä mä aina haaveilin perheestä. Ja Sirpa, sä oot tehnyt uskomaton työ myös, ei vaan kaikki mitä sä oot mulle tehnyt, mutta meidän lasten eteen. Sun kädenjälki näkyy hienosti meidän pojissa, ne on upeita pieniä poikia. Tietysti pikku Veera, joka on täällä aivan mieletön persona. Monet aina luulee, että NHL-pelaajien vaimot ne viettää aikaa tuolla kauneushoitolossa ja shoppailemassa. Ehkä sitäkin vähän, mutta se työ, mitä perheessä tehdään, ja varsinkin kun on 4 lasta, niin se on 24 tuntia vuorokaudessa ja jokainen voi tulla kokeilemaan, että kuinka kovaa hommaa se on. Että arvostan kaikkia niitä, jotka on miestensä kanssa tehnyt tätä hommaa. Se on arvokasta työtä. Kiitos. Sitten mä haluan kiittää Suomen jääkiekkoliittoa. Niin kuin Kale tuossa sanoi, niin Leijona-perhe, se on aivan uskomaton yhteinen perhe, missä tuetaan toisiamme ja aivan uskomattomia persoonia täys. On ollut kunnia olla mukana kaikki nämä vuodet tässä toiminnassa ja se mitä te teette suomalaisten jääkiekkoilun eteen niin on aivan uskomatonta. Arvostetaan todella paljon omasta puolestani ja kaikkien muidenkin pelaajien puolesta. Haluan vaan kiittää niistä kaikista hetkistä ja varsinkin Kale. Kale, se miten sä oot kantanut tätä jääkiekkoa, suomalaista jääkiekkoa rakkaudella ja intohimolla, se on aivan uskomatonta. Sun kädenjälki tulee näkymään pitkään suomalaisessa jääkiekkoilussa ja kiitos kaikesta. Vaikka sun puheenjohtajat hommat loppuu, niin varmasti sut nähdään joka paikassa. Mutta kiitos kaikesta, Kale. Ja sitten ihan viimetteeksi, ennen kuin päästään nuoret leijonat jäälle, mä haluan kiittää teitä kaikkia faneja. Te olette ollut aivan uskomattomia ihmisiä tukemassa mua vuosien varrella. Mulla on ollut aina todella hieno suhde teihin faneihin. Mä oon aina arvostanut sitä, mitä te olette tehnyt. Ja se tapa ja se huomio, mitä mä oon teiltä saanut, on jotain, mikä ei ikinä unohdu. Ja tänään, niin kuin mä sanoin, tää on oikeasti kunnia mulle jakaa tää teidän kaikkien kanssa. Te olette ollut mulle tosi tärkeitä ja toivottavasti mä oon antanut teille vähintään yhtä paljon kuin te olette antanut mulle. Kiitos. Hyvät naiset ja herrat, Teemu Selänne.
Ja nyt on koittanut se hetki. On aika nostaa peli numero 8 Leijonien kotiareenan kattoon ikuisiksi ajoiksi. Teemu, Sirpa ja Veera, voitte siirtyä lavalle. Olkaa hyvät. Hyvä yleisö, vielä kerran yksi kierros, Teemu Selänne!
Kiitos Teemun perhe ja kunnia vieraat. On aika antaa areena nuorille Leijonille. Aivan hetken kuluttua alkaa ottelu Suomi vastaan Slovakia. Tässä vaiheessa siirtäkää katseenne Jumbotronille, nimittäin esittelemme siellä aivan kohta teille molemmat joukkueet.